Moikka kaikki ja tervetuloa uuden Piilosilla-videon pariin! Me kuvattiin vuosi sitten video, jossa tallilaiset pelas Piilossa tallialueella ja tänään me kuvataan siihen toinen osa, mutta ei saa mennä samoihin piiloihin kuin viimeksi. Jep, koska muutenhan tää olisi ihan tylsää katsottavaa. Minkä palkinnon voittaja saa? Mä en ainakaan halua mitään tylsää ratsastustuntia, vaan mä haluan rahaa. Eli me ei ole mitään miljonäärejä. Voittaja saa kuvata tää tallilla päivästään videon ja sen päivän aikana saa tehdä tallilla ihan mitä haluaa. Jos mä voitan, niin mä ratsastan päivässä kaikilla tallin hevosilla. Eli et sä saa ratsastaa kaikilla tallin hevosilla vielä? Jos mä voitan, niin kyllähän saan. Sitä ei sun mielipidettä kysytä, Erika. Ja mähän voitan. Ei vaan mä voitan. Oikeesti? No niin, joo, voitais aloittaa. Me ja minä mennään tallioleen ulkopuolelle ja teillä on 5 minuuttia aikaa mennä piiloon. Ja ai niin, tärkein meinas unohtua, eli tallialueelta ei saa poistua. Katsotaan vaan. Sitten kun ette enää näe meitä, niin voitte lähteä piiloihin. No niin, let's go! Mä voitin viimeksi, että mä haluan voittaa tälläkin kertaa. Tai jos mä en voita, niin ellikään ei saa voittaa. Kaikki lähtee juosten johonkin, mutta mullapa on tän pelin paras idea. Tää on meinaan Next Level Fixua ja mä oon sopinut tän etukäteen Emman kanssa. No niin, Emma! Emma! No niin. Me ollaan sovittu, että Emma antaa mulle sen päältä ton vaaleanpunaisen takin ja sitten mä menen Felixiin selkään, niin ei varmastikaan Milla ja Jemina tajuu kattoo niin tarkasti hevosen selkään, että ne ymmärtäisi, että se olisin oikeesti minä. Jep, ne olettaa, että kaikki menee johonkin semmosiin kunnon piiloihin, eikä ne tajuu kattoo, että joku voisi oikeesti olla aika lähellä. Noni, anna se takki! Okei, kyllä tää onnistuu. Ja sit kun ne tulee, niin mä käännän Felixin aina silleen, että mä oon selkäpäin niihin, niin ne ei näe muuta kuin mun selän, eli tämän pinkin takin, niin tähän menee hyvin. Mä oon keksinyt parhaimman idean ikinä. Kukaan ei taju etsiä trailerin katolta. Täällä ollaan. Sota varmasti tuun voittamaan Ellin. Okei, mä menen koiran koppiin ja siellä on noita pehmusteita, niin mä menen niitten alle piiloon. Tää pehmuste haisee oikein semmoiselta märältä kuraselta koiralta. Tän jälkeen menee kyllä kaikki vaatteet pesuun. Apua, mihin mä menen? Ei mihinkään karsinaan, se on liian helppo. Mäpä taidan mennä tonne auton takakonttiin. Siinä vaikea vaan kiivetä sinne. Mitä hitsiä, kuin ahdas tää on? Tää on ihan himputin ahdas. Oi voi. Mä ajattelin, että mä menen tohon suojalaariin. Ainakin yritän, jos mahdun sinne. Mä niinku rukoilen, että mä mahdun tänne. Näit suojia on tuolla ihan sikana. Ja sit tossa on noi tommoset ihme väliseinät, niin ne vähän on tiellä. Okei, mä nyt yritän silti jotenkin. Katsotaan, meneekö kansi kiinni. Täällä on ihan sika pimeä ja ahdas, mut mä en oo kyllä enää vaihtaas paikkaa. Moro, puppelit! Ei varmaan haittaa, jos mä tuun sinne teidän kaa. Mä ajattelin, että mä en mene tonne, koska no tosta nyt näkis heti. Mä menen tonne alle. Okei, ei mua täältä kukaan näe. Jos mä en voita, niin mä lopetan koko ratsastamisen. Vitsin tyhmä matto. Mä olin viimeksi noissa kaapeissa, joten nyt ei niihin. Vessakin on liian itsestäänselvyys. Mä menen jääkaappiin. No hii! Täällähän on ruokaa! Voi nyt! Mun täytyy tyhjentää tää. Jotain vitsin hamehtuneita. Tän mä haluan syödä, mut loput lähtee vekee. Mutta nyt hän näkee, että jääkaapista on otettu ruokia pois. Mun pitää hankkiutua näistä eroon. Ei mihinkään roskikseen. Jonkin muualle.
Purien sekaan meneminen on varmaan liian itsestäänselvää, ja Roni oli viimeksi heinien seassa. No jos mä nyt vaan menisin noitten purujen... Mitä hitsiä? Oho, sori! Vitsin ärsyttävä kakara, sä oot kyllä kuulla kunnias, kun tää kisa on ohi. Oh, hiljaa pierupää, et sä mitään kuitenkaan uskotas tehdä. No mä paljastan, että sä oot siellä piilossa. Ja mä paljastan, että sä haiset kakalle. Kaikki muut meni johonkin ihan tylsiin piiloihin. Mä aion oikeesti voittaa. Joten mä menen pois tallialueelta, mutta sit mä tuun sieltä jossain kohtaa pois, kun kaikki muut on löydetty, ja menen johonkin vaikka puuhun, niin sit ne luulee, että mä oon ollut tallialueella koko ajan. Paitsi, no, ne kyllä saa selville, että mä en ollut tallialueella, kun ne katsoo tätä videota. Voi vitsi. No, mä esitän sit, että mulla meni vaikka katos kaikki videopätkät. Näinkö mä just Aleksin lähtevän pois täältä tallialueelta? Just joo, mikä huijari. Tullaan! Ollaan valmiina tai ei? Ai, ai, ai. Okei, ne ei näe mua, ne ei näe mua. Okei, mihin me mennään ekana? Mennään eka vaikka tonne päätalliin. Mä oon myös ihan sata varma, että joku on mennyt Lantalaan. No hyi hitsi! Ainoa, joka varmaan Lantala voisi mennä, on Elli. No joo, totta. Käydään noi tarhat nyt läpi eka. Ei näissä tarhoissa kyllä ainakaan ketään ole mennyt nähtäis ne heti, jos siellä joku olisi. Eipä näyttäis olevan. Ei vitsi, ne tuli tähän heti. Tuli huono piilo. Mutta toi koirankoppi, kömmissä siinä. Ihan varmaan joku on siellä. Tää on kyllä aika hyvä itse asiassa. Mä tunnen, täällä on jonkun jalat. Kuka? Kuka? Tänne se peitto! Ettes voinut niinku mistään muualta aloittaa etsimistä? Hei, älä meitä syytä, jos valitsit huonon piilon. Ei oikeesti näe mua. Mitä vitsiä? Menkää te vaan etsiä päätalliin, mä en tuu. No päätallissa ei kyllä kauheasti oo piilopaikkaa, kun siellä on vaan niinku karsinoita. Ja on ihan tän auton vieressä. Hei, me ei katsottu ollenkaan traileria autoa. Aivan, no tsekataan ne nytte. Tyhjältä näyttää. Voi ripuli, älä kato ylös. Nyt hiljaa. Joo. Sitten vielä varustekaappi. No, ei ketään. No niin, mennään sit sin päätalliin. Joo, mennään vaan. Miten mä en jäänyt kiinni? No niin, Rambo, mennään sitten. Nyt mennään sun vuotuiseen eläinlääkäritarkastukseen. Ei himpula, tuoks Anni Rampon traileriin? Hei, lähteekö tää traileri? No, lähdenkös mä nyt sitten kuskaamaan, tuutko sä perästä? Joo, mä pidän tota tän yhden tunnin tässä loppuun, ja mä tuun sitten perästä toisella autolla, mutta eläinlääkäri siellä kyllä tietää, että Rampo on tulossa. Jees, mäpä lähden kuskaamaan. Nähdään sitten siellä. Ui, pylly, pitäis mun tulla täältä alas? Mihin mä sit menen piiloon? Nonni, menoks sanoo Anni Elenaks. Onks toi Jarnon ääni? Apua, me liikutaan. Onneksi ei oo pitkä matka klinikalle. Ei, me ei vielä pysähtyä. Mä en voi mennä pois alueelta. Jarno! Mitä? Jarno, et saa kiroilla, mä kuvaan videota! No mitäs pelästyttelet siellä takakontissa? Me kuvataan piilosilla videoa, mä en saa poistua tallialueelta. No autosta ulos sitten, mä menen klinikalle Ramponkaa. Ei, mun piilo menee ihan pilalle, mihin mä nyt meen? Mikä toi oli? Nyt sitten nää ipanat ihan oikeesti. Ei sattunut! Etkä se jestä sentään trailerin katolla ollut? Vitsin hullut mukulat, ihan oikeesti, toi on vaarallista! Mut en mä tiedä, että se lähtee liikkeelle. Eipä ollut päätallissa ketään, mut en mä uskonutkaan, että siellä ketään olis. Kuuleks ton? Joku taisi sittenkin olla trailerissa. Nyt vaan lähtekään pois tieltä, niin mä pääsen menemään. My god, mä näen Milla ja Jeminan.
Mulla ei ole muuta vaihtoehtoa kuin olla täällä puomikelineiden takana. Ei! Elina nähty! Ettekö nähnyt? Mihin mä meen? Tunne! Omakon mä kuulen ne. Ne on ihan tässä. Kukkuu! Oikeest! Oliks se trailerissa? Mä olin siellä auton takakontista. Katoitti sinne jo kerran, mutta mä olin niiden vilttien alla. Tois mennyt niin hyvin, ellei Jarno olisi lähtenyt viemään Ramboa klinikalle. Mut kuka oli trailerissa? En kerro. No mä menen tarkistaa ponitallin, niin tarkistaaks se milloin varustehuoneen? Joo, tehdään niin. Missäs täällä vois olla porukkaa? Ei ihan hirveästi vaihtoehtoja kyllä niinku ole. Ainoa on tää suojalaari. Noni, nyt mä jäin kyllä ihan satana kiinni. Yleensä se ei haittaa, koska tää on ihan sikaahdas. Ja musta vähän tuntuu, että mulla loppuu happi täältä. Tää on täällä epäilyttömästi vähän auki. Pää! Emmi! Sori, oli ihan pakko. Just joo, no katsotaan onks täällä muita. Kyllä ihan kauheasti usko. Onks tuolla? Ei, ei täällä ketään oo. Ponitallis ei ollut ketään. Mä löysin varustehuoneesta Emmin. Noni, eli kolme löydetty. Lähdetään sitten maneesille päin. Ei oo ketään. Ilma, sun jalka näkyy. Ei, eikä näy. Kun ei täällä oo mitään hyviä piiloja. Ihan tyhmää. No kyllä täällä jotain hyviä piiloja on pakko olla, kun ei oo kaikkia vielä löydetty. Niin, tai me ei olla vaan tarkistettu kaikkia paikkoja. Mennään seuraavaksi kahvioon. Siellä on aivan sata varmasti joku. Elli oli viimeisen osan kaapissa. Täytyy muistaa, että se pääsee pieniin tiloihin. Jes, ne löysi Vilman, eli taas askeleen lähempänä voittoa. Tarhoilla ei kyllä ketään oo, se kyllä näkyis. Kentällä on pari tyyppiä ratsastaa, mutta ne ei oo tässä kisassa mukaan, joten ne mennään kahvioon. Luntaa tulvillaan. Ei joululauluja, Milla. Sori. Siis oh my god, mä voin uskoa, että ne ei oikeesti nähnyt mua. Mä oon täällä jääkaapissa nytten, täällä on aika pimeä, mutta vähän ahdastakin, mutta mä annun tänne just. Ja tällä kertaa mä en oo syönyt hernekeittoa, joten ei pierretä, mutta täällä on kylmä. Oh my god, tää kakku on hyvää. Milla ja Jemina, nyt pitää mennä piiloon. Ne ei saa nähdä mua tai muuten ne tajuu, että mä en oo Felixin selässä. Täällä ei kyllä niinku tälleen äkkiseltään näy ketään. Mä nyt haluan ihan varmuuden vuoksi tarkistaa noi kaikki kaapit, vaikka ei niissä nyt ketään ole. Mä tarkistan vessan. Ja vessan ovihan ei saa olla lukossa, koska muuten se olisi epäreilua. Hei, se on lukossa! Oh my god, mä kuulen ne. Ne on täällä. Jaa, no kuka siellä sitten on? No, Emma. Noissa kaapeissa ei ollut ketään, ja myöskin Emmahan on ratsastaus Felixillä, joten se ei ole Emma, se huijaa. Me ollaan tässä oven takan niin kauan, kunnes avaat sen oven. No okei. Okay. Se olit oikeasti sinä, Emma. Niin. Sä olit Felixin kanssa kentällä. Niin olin, mutta en enää. Joku sillä kyllä ratsasti. Yes, ne tais lähteä. Yes. Elli, mitä ihmettä? Kuka siellä Felixin selässä on? Sori! Aie! Olis pakko huutaa sieltä kulman takaa silleen, että kaikki pelästyy. Sori. No ihan sama, hyvä peliä silleen. Tuu tänne, Felix. Miks sä huusit? No sori, en tajunnu. Mennään kattoo lantolasta, jos siellä on joku. Ihan varmasti on. Joo, ei tuolla ketään oo. Kuka nyt menis sinne haisemaan? No kuule, en ihmettelis, vaikka joku tuolla oikeesti ois ollukki. Entäs purujen seassa? No niin. Ai ai ai! Häh? Osus mihinkin? Tökkäsikö sillä heinäseipäällä johonkuu? Ehkä. Noni, kuka siellä on? Joo, mä tuun! Kiva! Vedinkö tuolla noin lujaa sun jalka, että sulla tuli haava? Sori. Kiva, mulla on tämän pelin aikana tullut kuhmu päähän ja nyt joku haava jalkaan. Missä oot kuhmun saanut?
No jostakin vaan. Mut Milla, eikö ole vielä 3 kilpailijaa? Alex, Erika ja Elli. Onnea vaan etsimiseen. Mä menen kattoo kuinka paha haava toi on. Mitä noi muuten on? Miksi Lantalan edustalla maassa on kaikkia ruokia? Maitopurkkikin! Onks joku heittänyt noin jääkaapista ulos? Milla, jääkaappi. Kuka ees niin pienet mahtuisi jääkaappi? Elli. Vauhtia äkkiä sinne! Ei! Hitsi se kerkes lähtemään. Emma, mihin Elli meni? Elli? En mä oo sitä nähnyt. Pitäisikö tota niinku uskoa? Riitti selvä. Vauhti! Mä aion kiipetä puomikatoksen päälle. Mistä mä pääsen? Täältä. Aidalta. Erika? Tää on mun piilo. Et tuu tänne. Ei käy. Tää on nyt mun. Mä olin täällä eka. Sä ehkä olit täällä ensin, mut mä keksin tän eka. No miksi sä et sitten tullut tänne eka? No koska mulla oli bisneksiä. Bisneksiä, mitä tommonet pikku vauvat ei ymmärrä. Mä oon sua vanhempi. Mee pois. Tää on mun. Sinä lähdet eka! Ai, Elli on demonilapsi. Siitä sait räkänokka. Elli, tulisitko alas? Mitä? Ha, 2 kärpästä yhdellä iskulla. Missä tiesitte, missä me ollaan? No Elli, me kuultiin aika pitkälle asti, kun sä täällä haukuit Erikaa, joten pyydätkö anteeksi? Mut en mä haukkunut. Haukuitpa, pyydä anteeksi. No anteeks. Saat anteeks. Vitsin sohvaperuna. Mut hei, Alex voitti. Jep. Alex, jos kuulet tän, niin tuu pois piilosta. Haha, helppoa se on, kun sen osaa. Oliks se siellä koiran kopissa? Joo, ihan koko pelin ajan. Mut mä olin siellä. No, mä menin sinne sun jälkeen. Ei pidä paikkaansa. Mä näin pelin alussa, kun Alex lähti tallialueen ulkopuolelle metsään. En lähtenyt. No näytä sun videomateriaalit sitten. No ne kaikki vaan katos. Aika sopivasti just tässä tilanteessa ne katos. Joo, en mä voi sille mitään. Tekninen vika. No, katsotaan sitten kameroista. No, okei. Ehkä saatoin mennä 20 metrin päähän tohon lähimetsään. Alex, sut on diskattu. Jaaha, en ois halunnutka voittaa. Eli tää tarkoittaa sitä, että... Mä voitin! Ei, Vansa ja Erika, molemmat voititte. Me löydettiin teidät samaan aikaan, eli te saatte jakaa ton palkinnon. Sehän on kiva diili. Jep. Eks nii, Elli? Eks nii?